Otetaanpa nyt esimerkki epäsuorasta todistuksesta. Tässä se todistaminen perustuu niin sanottuun vastaoletukseen. Ja ehkä helpoin tosiaan esimerkin kautta käydä sitä läpi. Eli otetaan tässä tämmöinen, että jos kahden kokonaisluvun tulo on parillinen, eli kaksi mitä tahansa kokonaislukua, niiden kertolasku on vastaus on parillinen, niin ainakin toinen näistä luvuista on parillinen. Tämmöinen väite. Ja annetaan hommaksi, että todista seuraava väite. Joo, ja katsotaan taas se oletusväite todistus. Tämä ei niinku muutu mihinkään näissä. Oletushan tässä on, että on kaksi kokonaislukua. Ja jos kahden kokonaisluvun tulo on parillinen. Eli oletus on, että meillä on kaksi kokonaislukua. Ja sitten lisäksi, että m kertaa m on parillinen luku, eli muotoa vaikka 2a. Tämä tiedetään oletuksessa. Sitten väitetään, että toinen luvuista m tai m on parillinen. Noin. Ja sitten todistus, niin no joo, kyllä kai tätä varmaan voitaisiin silläkin lähestyä, että katsottaisiin niitä keissejä, että m on. Tässähän ne meille toimivat tapaukset on se, että m on parillinen ja n on pariton. Tai toisinpäin, m on pariton ja n on parillinen. Tai sitten molemmat on parillisia. Eli kolme erilaista tapausta voitaisiin kelata läpi tässä todistuksessa ja katsoa, että miten käy. Mutta ehkä nopeampi, just kun näitä on monta erilaista tapausta, niin katsotaan sitten päinvastoin, että tehdään vastaoletus. Ja tämä on just sitä epäsuoraa todistamista. Eli just päinvastoin, toinen luvuista m tai n on parillinen, niin kumpikaan ei ole parillinen. Eli toisin sanoen ne ovat parittomia. No sittenhän kävisi niin, että ne on muotoa pariton, eli tuolla a on jo käytelty, eli olkoon vaikka b plus 1, ja n on sitten pariton luku 2c plus 1. Tässä tämä vastaoletuksen idea oikeastaan tulee, että jos niin kuin luettelin, niin tämä väite tavallaan m tai n on parillinen, niin siinä tulee kolme eri tapausta, mitkä pitäisi katsoa läpi. Vastaoletuksessa on vaan tämä yksi tapaus, mikä pitää katsoa läpi. Ja ideana on sitten se, että katsotaan mihin tämä johtaa. Jos tämä vastaoletus pitäisi paikkansa, niin katsotaan mihin se nyt sitten johtaa. Ja tällähän näiden kertolasku, tämä m kertaa n, tuossa täytyy muuten mainita erikseen, että pitäisi mainita, että b ja c ovat kokonaislukuja. Ja samoin täällä pitäisi mainita erikseen, että a on kokonaisluku. Ja tällöin sitten toi n kertaa n sitten tässä vastaoletuksen tapauksessa, niin sehän olisi tuo 2b plus 1 kertaa 2c plus 1. Ja katsotaanpa, mitä tästä tulee. 2b
kertaa 2C, niin sehän on 4BC. 2B kertaa 1 on 2B. Ja 1 kertaa 2C on, tuosta lähden nyt kertoa nämä vielä, 2C. Ja sitten viimeiseksi 1 kertaa 1 on 1. Ja nytten tästähän saadaan kakkonen osasta noista, tämän lausekkeen termistä saadaan kakkonen tekijäksi, ja osasta ei saa. No otetaan sen verran, kun saadaan kakkonen tekijäksi, ja sillä on kerrottu 2bc, saadaan toi, sitten sillä on kerrottu b, ja sitten sillä on kerrottu c. Ja sitten tuo ykkönen jää jakojäännökseksi tänne näin, ja huomataan, että nythän tämä on pariton luku. No, nythän täällä koko homma lähti liikenteeseen siitä, että näiden kahden kokonaisluvun tulon pitäisi olla parillinen. Elikkä niiden tulo on parillinen. Meillä on koko lähtötilanne on se. Eli tämä vastaoletus, tässä tulee ristiriita, painitaan, että sen oletuksen kanssa tulon pitäisi olla parillinen. Eli silloin tämä meidän vastaoletus on väärä, koska syntyi matemaattinen ristiriita. Ja sitten taas siitä seuraa, että koska se vastaoletus oli väitteen vastainen, niin silloinhan, jos tämä ei pidä paikkaansa, että M ja N ovat parittomia, silloinhan ainakin jompikumpi niistä on parillinen tai jopa ne kumpikin on parillisia. Eli silloin väite on tosi. Näin. Tässä oli ton epäsuoran todistamisen teoria. Ja se on hankalampi juttu. Yleensä sillä tuohon epäsuoran todistukseen kannattaa suhtautua, että tosiaan jos sen todistaminen vaatii monta eri vaihtoehtoa, mitkä joutuu kelailla läpi, niin voi yrittää sitä, että jos mä saisin epäsuoralla todistamisella tiivistettyä, vastaoletuksella tiivistettyä yhteen tapauksen, mikä pitää katsoa läpi, ja silloin pyrkii saamaan ristiriidan oletuksen kanssa. Silloin se kumoaa sen tavallaan osoittaa, että se vastaoletus oli väärä, ja se tarkoittaa silloin sitä, että se väite on tosi. No, tämä on hankalampi juttu, mutta kokeillaan vaikka kirjan tehtävien kanssa.